Onko yhtä hyvin? Kyllä se näkyy. Nämä olin niitä suoria. Ei kierroja puhuta. Kierropuu ei mene tätä kehältä tällä. Melkein kaipaa tuota halkomaa ruuvia. Näinhän ne tenniksessäkin ähkäsee aina, jos jokku. Kyllä tämä on tämä halkoma renkaat, niin tämä on huikea hyvä. Isomma tuossa vaan minä. Ja nuus on ihan pintakin lain sallima määrä. He on siinä muuta kuin pinoo vaan tuonne liiteriin, kun on aivan kuivia. Sillä lailla. Takka. Mä paan ne takaossaa aina. No, tämähän ei ollutkaan ihan irti. Takaan takaossaan paan aina tätä kuusta, niin se tuo kivan kodikkaan tunnelman, kun se rätisee siellä. Sitten koivua etupuolelle. Ja käykö se kuusi. Vaikka tahtoo sieltä niitä paukamia tulla. Sitähän pitää vähän parsia. Mikä se nui on tehnyt. No niin. Nythän ne räjähti jo. Onko tuo vielä? Noin. Se on tämä rengashomma, niin ei tarvi köykkiä tuossa, kun halakoo ja saa hakata vaan ja sitten vie pino. Tuntoilua, että ei tästä parane. Vaikka näin on, että talavikelit näin kesäkuussa. Rattori lähti käyntiin kuitenkin ilman lämmitystä. Kyllä Valmetti lähtee. Täällä on melko pakkanen, että se ei lähde. Vanha kunnon Valametti. Jees. Siinä on siellä vähän, mutta no näin keviästi menne, että hän tässä kunnolla hikiä saisi. No isommat ei taida mahtua tuohon mun renkaaseen. Vaan mahtuuko ne? Mä oon tuo kapiampi pää eellä, niin se mä... Kyllä se. Joo, näköjään 34 senttiä ollut tuo halakasia, kun mä oon tuota mökkiä tehnyt. Mä noin päihin pani aina tuo halakasia molempiin päihin. Jes. Näkikö? Hyvin ossunut menee. Se on mahtava halakku. Tällä viisi. Pieni rengas, niin mennään kirvesiä tuonne. Pikkusen isompi sanoo. Sillä lailla. Tuolla mennään. Mä tältä lailla. Oho. Mä oon pari vuotta kuivannut tuossa suojassa, niin onpa hyviä polttopuja. Siellä oli oksa tuolla. Tää vaihtaa taktiikka. Noin. Joskus varren päälle meinaankin. Menihän se siitäkin. No niin. Eiköhän tämä pitäisi olla kypsää kauraa. Onhan se. Muuta kuin pinoa. No. Saako sitä saunaa mainitakaan enää, niin ei tykkää nuo Mannerheimin tiellä istuja, kun ne tietää, että sähkökin tulee töpselistä ja sillä voi saunan lämmittää, mutta niin me täällä maalla tietää vähän sitä sähköalakulähteistäkin, että sillä lailla. Näyttää kuitenkin, että Suomen kansa alkaa heräämään pikkuhiljaa tuohon Mannerheimin tiellä istujien hömpötykseen ja sen ainakin viime vaalit näytti sen. Jes. Muoko vielä? Niin siinä voi joku hikipisara irrota, vaan ei paljon, ei paljon. Kierron koivun, kun ottaa tuolta, tai nuo pihilajat, joita mä pynttäsin. Niissä oli aivan eri tehot piti olla. Kaurapuuroa siellä paljon enemmän.
Vaikka eihän sitä saisi kaurapuuruakkaan syödä, kun se saastuttaa luontoa. Mä en tiedä mitään niitä pitäisi syödä sitten oikein. Maanviljelijät, kun ne sitä kauraa meille tuottaa, niin se on hirviää saastuttamista joidenkin mielestä.